Mä olen Tauno Karvonen ja työskentelen Sisustusnimi Oy:n työjohtajana. Työjohtajat meidän yrityksessä, me laskutetaan, hommataan materiaalit työmaalle, ennakoidaan tilanteet ja kaiken puolin niin hoidetaan sen työmaa siihen malliin, että se homma tulee kotiin niin sanotusti, niin mahdollisen vaivattomasti. Et me tehdään paljon sitä esityötä siellä, mitä sitten kentälle tuodaan nokkamiehelle. Mä lähdin Sisustusnumme aikoinaan, kun työskentelin timpurilla. Olin niin aika pitkälti taivassalla, montun pohjalla. Ja sit huomasin vaan, että oli vissiin Molli-sivuilla aikoina haku päällä Nummella. Ja he mainosti, että haetaan niin sisäkattoasentaa kautta sisustustyöntekijöitä. En tiennyt tavallaan niin yhtään mitään koko alakatto rakentamista. Kaikki systeemit ja kaikki oli täysin uutta mulle. Ja sitten opin ne siitä aika äkkiä. Ja sit jonkun vuoden päästä, niin mulla olikin sitten isoja työmaita, jo toimin niissä nokkamiehenä ja olen niin sitä kautta sit saanut sitä kokemusta. Ja sitten on vähän niin kuin ranneleikkauksen jälkeen mulla tarjottiin mahdollisuutta niin työjohtajatyöhön ja siihen mä sitten tartuin ja nyt ollaan tässä. No, työjohtajana kun työskentelet, niin se on mun mielestä tosi tärkeä asia, että sä osaat niin ihmisten kanssa keskustella ja tulla toimia. Ne henkilökemiat niin työmaalla ja materiaalin toimittajan kanssa ja kaikessa, että ne niin toimii. Et siitä on niin hyvä lähteä ja kaikkea muut niin helpottaa sitä kautta, että heti kun puhutaan samaa kieltä. Tässä hommassa on niin mukava se just, että se on niin hektistä ja ikinä ei tule semmoista aikaa, että sun pitäisi katsoa kello sitä varten, että sulla ei ole mitään tekemistä. Et päivä menee niin ihan heittämään, sanotaan näin. Ja vaikea selittää, meillä on semmoinen työporukka ollut aina, että me ollaan niin oltu aika tiivisti yhdessä muutenkin niin vapaa-aikanakin ja niin poispäin. Ja siinä on semmoinen tietynlainen kaverisuhde kanssa. Sitten se työskennellyt ympäristö on niin kuin tälläkin hetkellä, että on aina ollut ja nyttenkin, niin se on semmoista omaa toimista, että se luottaminen siihen, että niin kuin homma toimii. Että siinä ei tarvitse niin kuin katsella kenenkään perään, että se on se, mistä mä tykkään ja on näitä mahdollisuus siihen.